kuntoon. Koitetaan. Juu, en mä oo kattonutkaan. Tää jumissa jotenkin. Kiitos, Henry! Ei kai muuta, mennään eteenpäin niin kuin Jutila sanoo.
mitään? No ei. Molempi linkkitanko ainakin puuttu poikki. Okei. Se olisi niinku pari kyttää. Ei sitten niitä silmän näyttää. Periaatteessa takapäästä sen ei pitäisi olla siellä. Jaa, periaatteessa. Ei kotona mennyt, ei. Menikö heti lähöseen? Ei. Veden pohjasta nää veittelet vai? Joo. Mimmonen lähtö? Mä oon ollut siellä muuten hetki. Tuolla vetestä. Liukas ja... Liukas oli alku. Se oli hyvä. Jaa. Eikä muistatteko jätkät, kun... Eikö se ollut... Hetkinen. Se on se matsojen alla. Hei Kölvi. Olis katsottu, oli tällä pallo. Olis se kato... Supersonic on joku eri homma. Olis joku Supertele. Oli. Joo. Kyllä. Hei, tää kuuluu joka mökille. Supertele, mutta tää on joku Kölvi ja joku Japan. Se on joku kopio. Niin on. Supertele pitäis olla. No kun mulla oli vaan Supersonic mielessä, mutta... Se on ihan eri homma. Supersonic, se oli se vesi. Tuliko kuntoon? Koitetaan. Ainakin. Tää on 3. No niin, hyvä. Kohta nähdään.
Moro! Moi! Mitä mieltä oot rallycrossista? Tää on muuten ihan p***sesti. Tää on ihan paskaa. Ja huomenta. Huomenta. Eilen, jos olisin kuvannut, olisin saanut 100 ropisee, mutta nyt en voi sanoa, että 100 ropisee. Vielä. Ei vielä tuu ainakaan. Yöllä tulikaan jonkun verran. Kyllä, tuli. Teltan päälläkin oli niin paljon kamaa. Kiitti Henkka. Kiitti. On kyllä, meillä on hieno tiimi. Ja tää ei ole sarkasmia. Moro. Rata on märkä, mutta millä mietteillä lähdetään Kouvolan osikilpailuun? Joo. Rata tuo omat, toi keli omat haasteet, mutta koitetaan niistä sitten selviytyä jollain tavalla. Onko muutoin nyt toi rallyäksä takana päin? Sitä tarvii murehtia ja... Joo, ei. Ei nyt mennään tällä ja täällä kävellään ja katsellaan mitä keliä. nimenomaan. Eilen ajettiin pari kertaa varmupereeniä, 202 kierrosta ja ekassa tulikin taas tekniikkamurheita, että linkin pultti, kun sinne tuli mikä sieltä poikkesi. Joo, ja toiseen sitten toisessa pelaa sitten. Sai vähän vesikelilläkin ajata märällä ajaa. Vähän tätä päivää ajatellen, se oli hyvä. Tuosta pultin katkeamisesta se oli sama homma, mikä oli Honkajoella, eikö vaan? Joo, eri paikka vaan. Eri paikka, joo. Onko sille mitään juurisyitä? Pitääkö pelätä päivän mittaan? No ei ole ikinä ennen mennyt. Että nyt on mennyt siellä ja täällä. Että Niin. en tiedä, mistä johtuu. Et radasta se ei voi olla, koska eri paikoissa meni. Niin ei juu. Niin. En käsitä mistä syystä. Joo. No, jos kaikki rupeaa miettimään, niin ehkä parempi jäädä kotiin sitten. Että... Joo. Noita särkyviä paikkoja on joku. Onhan niitä miljoona. Kyllä. No ei se. SM-tilanteeseen lähdetään muistaakseni pistetilanteessa sillä tavalla neljänsiä. Niin mitäs siitä, kun sulta ylöspäin ja... Juu, en mä oo kattonutkaan niitä tilastoja ja tuloksia sieltä. Joo. Sitten kauden päätökset ajellaan nyt. Mitä just tulee? Näin. Joo. Ei liikaa paineita ja ressiä tällä. Kyllä. No niin. Ok. Eihän siinä. Näillä mennään ja... Mitä muuta? Mennään peseen naama ja hampaat. Niin. Hampupesu aamupurun jälkeen ja... Ei mitään. Tsempit tälle päivään. Katsotaan myöhemmin taas lisää. Kiitos.
notkasta sitä relemää pyydä. Ei täällä tee mitään. Sitten tuleeko tohon sähkö? Siihen pikkukarvaan. Niin. Miikka on siinä vieressä tai rungossa voi pitää. Valmis. Nyt. Oho. Mari on vähän kuulta. Kyllä. Tää näyttää nyt 12. Miinus 12. Onko hyvä? Tää jumissa jotenkin. No nyt menee 0. Nyt on miinus. Nyt meni 004. Voi laittaa tulille. Tosta kun meet tuohon iakkavarikolle ja kävelet ihan suoraan vaan. Sinne siellä päin. Okei. Kiitos, Henry! Ohjaajakokous. Käyty kuuntelee ja nyt tiedetään miten toimitaan päivän mittaan. Joo. Oli aika paljon Jukolla asiaa tällä kertaa, mutta painavaa sanaa. Joo, siellä käytiin läpi, miten tää viedään maaliin. Kyllä, kyllä. Ei tää ole aina niin helppoa ja Ei. tietyn pelisäännöin pitää pelata. Mutta varmuppi oli tippunut yhteen kierrokseen ja sen jälkeen kun käytiin pesulla, niin otettiin tällainen pieni työntötalko siitä varikkopilttuun. Sieltä löytyi joku pikku sähköviba. Joo, ei startti pelannut. Mutta se on nyt selvitetty, juu. Ei siinä ihmeitä. Onneksi toi meidän sähkömestari saapui paikalle, niin Tuli kreivin aikaa. se oli joo, niin ongelma ratkesi sitten yhdessä tuokiossa loppujen lopuksi. Niin Joo. eipä siinä. Auto pelaa, kuski pelaa ja meillä on noin puolisen tuntia suurin piirtein ekaan lähtöä. Nyt en kuollaksenikaan muista ketä siellä oli, mutta jos nimien perusteella kahtoo, niin helppo kolta vaikuttaa sinänsä. Piira, Kaikko, Lehtinen, Salonen, Tasala, Venäläinen. Niin, Ulkoa saa lähteä. sekin vielä. No, millä mietteillä? Kuului. Mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin, kyllä. Hei, tsemppi! Tsemppiä, kiitos.
näkyy vähän sinistä taivasta, vaikka vettä piti tulla melkein koko päivä. Joo, mä kattelin kanssa sitä sadetutkaa, että tää jäisi just vähän siihen sivuun, ettei välttämättä osu olla. Kyllä se pahalta näytti viikolla, että herra jumala, mitä? Joo, ei voi muuta kuin toivoa, että se nyt kiertää. Niinpä. Mukavampi ajaa kuivalla. Ja yleisö, siellä on niin pirusti yleisöä, niin Joo. ei nyt pilata sitä sateella. Nimenomaan. Valkealan urheiluauto on tehnyt hienoa työtä ja taas on vapaa pääsy tänne. Niin... Huomaa kyllä. Kyllä. Näitä pitäisi olla muuallakin, mutta se ei ole Ei niin se aina ole yksinkertaista. mahdollista, joo. Nimenomaan. No, Harri tuli kivasti justiin Piltuisen tuohon taustalle, niin ensimmäinen alkuerä. Mitäs sieltä jäi kerrottavaa? No ihan en päässyt piikkiin lähdöstä ja 2 kierrosta siinä sitten ihan luukussa kiinni ja aikaa tuhraantui, mutta Kyllä. saatiin nyt aika. No joo. No Jania vähän haastoinkin, tai haastoin, mutta kysyin, että mitä jos olisi vain sanonut, että mene, että olisiko Peetu antanut vyöden siinä, että ei tiedä. Menitte ihan rinnan siihen ekaan mutkaan, niin turha jossitella, mutta No, nyt saatiin aika sentään ja ihan ok siihen nähden, että joo. ei ollut oikeastaan kuin yksi semmonen kierros puhdas niin kuin. Nimenomaan, 7 sijat ei toi nyt katastrofi missään tapauksessa. Rolle pääsi ajaa taas täysin puhtaalla radalla siellä ihan yksistään. Niin pääsi tosi viitikkokin, mutta hän jää meren taa. Joo. No, ei mitään. Toisen alkuerään meillä on Simonen, Turpeinen, Salonen, Teikäläinen ja Koski-tuuri. Siinä taas saa mennä. Kyllä Simonen lähtee viivasta ja Turpeinen ei voi laskea pois. Herra Jumala. Mennään koittaa. Nimenomaan. Lappu lattiaa ja just näin. Hyvä. Tsemppiä, kiitos. Kiitos. Jaahas, toinen alkuerä ajettu.
Ei, mitä mä saan? Toinen, kyllä. Menee ihan ajatukset sekaisin. Joo. Mitäs sieltä? Ei mitään, lähtö oli. Ei se kellolle mikään hyvää ollut, mutta riittävän hyvä piikki ja siinä sitten ajo, suht puhdas ajo ja erien niin lähtövoittoja erän 3. Kyllä, joo. Ihan Juurikin hyvä. näin, Ihan senhän sen kerroin. Tuliko suht puhdasta ajoa, niin missä löytyy parannettavaa? Pakko puuttua. Ei mä sitä tossa just mietin, että koitetaan seuraavaan vähän eri se tuppi. Niin, naksu sinne, naksu tänne ja katsotaan mitä. Joo, katsotaan mitä mitä se kello sanoo. Niin, kunhan tää sää pysyy tällaisena, Niin. ettei tästä vettä rupes tulee. Joo. Jännä nähdä. No, ei mitään. Kolmanteen alkuerään meillä oli, joudun pikkusen siirtyy, Aaltonen, Teikäläinen, Vainikka, Liukkonen. Mielenkiintoinen kombinaatio. Siinä on taas paikka lähteä piikkiin ja Joo. muuten karkuun. Otetaan hyvää tarttia ja katsotaan mihin se riittää. Just näin. Rolle menee lujaa, se on Sitä kova. koitetaan saada kiinni. Kyllä. Kova kaveri. No, ei mitään. Nyt vähän murkinaa vattaa jaksaa Joo. loppupäivää ja näin, niin tsemppiä edelleen. Kiitos. Lakki päähän. Lakki päästä. Tervetuloa takaisin. No niin, ja sitten ne aloittaa sen kuulutuksen, kiva. No niin, kolmas alkuerä. Koko päivä on Ja karsittu vesisade. kuljettajia siihen, että päästään No ei tullut vettä sit, finaalivaiheeseen. muuta kuin sen verran, että Ja muutaman kerran odotamme pyyhkiä käytiin. Niin. Osallistujia näissä Jani muutti sit pyynnöstä auton vielä tuossa keräilyssä, niin ajetaan C, vesikelin se ja tuuppi. A-finaali. Mutta meillä oli No, tässä luojan onni, voitettiin se erä, takaerää kun lähtö, ja, mutta ihan meni pepulle. Niin. Ei sitä sit tullutkaan.
Niin. Ja kun oltiin loppupäässä eriä, niin alkupäät se oli on kuivalla. ihan selvä Että juttu. se on tätä tuuria, minkä Joo, teet. pari ekaa lähtöä siinä oli kuivaa ja sitten se vähän kasteli, mutta ei kumminkaan olisi vaikuttanut noin paljon. Niinpä, ei sinänsä riittävästi, että se olisi vaikuttanut. Juu. No, näistä huolimatta 6. oltiin tässä 3. alkuerässä, mutta siis kaikkein tärkeintä ehkä kuitenkin se, että alkuerän jälkeen 3. Joo. Kaikesta huolimatta. Joo. Että on mennyt kivasti ristiin, On, paitsi on. toi ykkössija. On, joo. Ihan ok. Näin. Et nyt toivotaan, että pikkusen tihuttelisi. Nythän se tihuttaa vähän, mutta on tosi vähäistä. Että Joo, ei toivota yhtään tippaa enää. Iskun paikka sieltä toisesta rivistä A-finaalissa. V1600-luokan A-finaaliin, mutta meillä on järjestäytyneenä C-finaali. Ei mitään. Ja tässä Katellaan taivaalla. eturivissä Niin. 12. Ei lisättävää tässä kohtaa. Lelius ja 96. Mennään eteenpäin. Kinnunen. Nimenomaan. Toisesta rivistä. Lappulattiaa ja hoidetaan homma kotiin. Niin. Hyvä. Yes, kiitos. Kiitos. 25.
sitten mennään top 3, kolmas tänään Rolle Ikäheimonen, Päijät-Hämeen urheiluautoilijat. Autocrossiluokan 2, Tuomas Venäläinen, Lounais-Hämeen urheiluautoilijat. Tuomas! Ja autocrossiluokan voittaja tänään, Jesse Silvasti, Konneveden Tapparitien urheiluautoilijat. Näin, matkamme käy kohti Ypäjää. Vartti vielä. Niin, ei oo pitkä. Ei oo pitkä. Kouvolassa rupesi tulee sen verran kovaa vettä, että siinä ei paljon viittinyt kuvailla ja haastatella yhtään mitään. Joo. Sukkia myöten ihan märkä. Joo, kyllä. Aivan lämimärkänä. No, Pysti tuli mukaan, ettei tyhjin käsin tällä kertaa tarvinnut lähteä. Positiivinen päätös päivälle kyllä ehdottomasti. Joo. Oli. Finaalihan meiltä jäi käsittelemättä. Kyllä, finaali joo. Hyvä lähtö oli ja sieltä sitten ekan mutkan jälkeen kärkeen. Ja sitten kärkipaikalla muutama kierros ja sitten tuon Silvastin perään ja kai siellä sitten muutama ylimääräinen liippi oli taikka jotain, että se hävittiin se voitto siihen, mutta meni se nyt melkein täydellisesti. No, kyllä. Ihan mukava palata palkintopallille, että on ollut vähän taukoa nyt. On joo. Ei oo ollut sitä menestysputkea, mihinkä totuttiin tuossa yhdessä kohtaa. Joo. Oltiin vähän niinku koko ajan siellä, niin Niinpä. maistuu ihan kyllä tääkin. Aivan varmasti. Eli kertaan vielä sen verran, että Silvastin perään tosiaan omalta Jokerilta tulit ja hän painoi sinne sitten melkoisen Jokerin ja tosiaan sulla ehkä pari pikku liippiä siihen niin hän pääsi sitten eteen, mutta tää oli positiivinen. Joo, ei siinä ole vankkelille mitään helpoita touhua toi liukkaalla ajaminen, että Juu. kun ei ole vääntöä, niin Niinpä. se tekee omat haasteensa siihen, että joutuu ajan kierroksilla sitten. Joo, siis vettä tuli, mutta en nyt saa sellaista tihkua. Kuitenkin tuli pitkän aikaa, että se kasteli radan asfaltin ihan selkeästi, että märkää se oli. Ja Oli joo. näin poispäin. Mitäpä siihen sitten vielä lisäämään. Se oli aika... No, tässä on taas pitkät pari päivää, niin rupeaa ajatuksetkin olemaan aika lopussa niin sanotusti. Jos oikein ollaan laskettu, niin pistetilanteessa ollaan sitten suurin piirtein kolmansia ehkä tässä kohtaa. Joo. Eipä nyt niin tarkkaa tai niin väliä, sillä tässä kohdassa sarjaa ajetaan ja yksi lasketaan pois sitten, mikä sattuu huonoin olemaankaan. Joo, paras. Se oli nyt tätä kautta niin kuin kaikkia kisoja, niin sijoituksellisesti tämä. Niin hyvä niin. Kyllä, just näin. No, tästä on sitten mitä, oliko meillä nyt 4 viikkoa taukoa ja Härmään Kalmoon kankaalle. Joo. Toistamiseen nyt sitten. Viime syksynä oltiin ekan kerran, että Joo. sieltä ajetaan Jokerin kierrosta aikaisemmin, niin Joo. se on Niin. siinä. Jäi vähän karvaita muistoja allekirjoittaneillekin, mutta no, ehkä tänä vuonna ne kuitataan sitten pois, että Joo. ja ajetaan se Jokeri.
auto on ehjä ja se on niinku paljon jo hyvä positiivinen juttu. Että Nimenomaan. saa hiukan rauhoittua ja sit lähtee taas tekemään asioita sen eteen. Joo. On kuitenkin kohtuu raskaat 4 viikkoa tässä ollut. 3 kisat, josta yksi oli se Rallu X ja tuplaviikonloppu käytännössä, niin ei ihan kevyt. Ei oo ihan kevyyttä kumminkaan. Niin. Ja ennen kaikkea tulee vielä juhannus tohon, niin saa vähän Niin on. senkin myötä sitten pakollinen pieni hengähdys. Joo, nyt ei tarvi muuta kuin huomenna pestä kalusto ja ottaa pukille. Just näin. Meinaatko tehdä mitään sitten ihmeempää tässä tauolla? Katsotaan nyt, miten on aikaa ja mahdollisuutta tehdä, mutta on ideoita kyllä. No niin. Juurikin näin. Ja energiaa ja Niin. näin poispäin. Välillä joutuu tekemään vähän jotain muutakin. Kyllä. Semmot se on. Ok. Mitäpä muut? Ei kai muuta, mennään eteenpäin niin kuin Jutila sanoo. Niin, nimenomaan. Pieni littipeukku tähän kohtaan ja positiivisin mieli. Joo, ei tästä ole hyvä. Niin. Vois mennä paljon huonomminkin. Voi kyllä, just näin. Alright. Ei siinä muuta kuin tällä kertaa kiitos kuulemiin näkemiin ja ensi kertaa. Ensi kertaa. Kiitos. Kiitos.